kaikki. Hei, ihanaa kun olet täällä tulkinnan parissa taas mun omasta pitkästä tauosta huolimatta. Toivon, että olet voinut hyvin. Tosiaan, tämänkertainen tulkinta liittyy leijonaporttiin. Ja monet sanoo, että leijonaportti on jo auennut ihan niin kuin heinäkuun puolella. Ja kahdeksatta on ikään kuin se voimakkain päivä, kun se leijonaportti on auki. Eli silloin ikään kuin ne energiat, mitkä sieltä kosmoksesta tulee, niin on silloin niin kuin voimakkaimmillaan. Tarkoituksena on vähän katsoa sitä, että miten se leijonaportti vaikuttaa sinuun ja minuun. Ja mitä sieltä meidän alitajunnasta saattaa aktivoitua tämän leijonaporttienergian myötä. Eli minun uskomuksen mukaan me saadaan aina erinäisiä latauksia, mutta se latauksien kautta tuleva informaatio ei aina tule meidän päivätajuntaan sillä hetkellä, kun se lataus meille annetaan. Eli ne odottaa siellä meidän alitajunnassa aina oikeaa hetkeä, milloin se tieto aktivoidaan meille sinne päivätajuntaan. Eli nyt on vähän tarkoitus kurkistaa sinne alitajunnan syövereihin ja katsoa, että onko siellä jotain teemoja tai asioita, jotka sitten nousee pintaan käsittelyksi tai jotain uusia semmoisia taitoja tai kykyjä, jotka sitten tuon portin energian ansiosta aktivoituu. Ja täällä on valittavana kolme erilaista pakkaa. Eli täällä on pakka ykkönen, The Mountain, kakkosena meillä on The Dead End ja kolmosena The Queen. Ja on siis etukäteen nostanut noi kortit noihin pakkoihin. En yhtään tiedä, että mitä kortteja siellä on. Sen lisäksi mulla on yksi uusi pakka käytössä. Ja sen takia mulla on vielä toi opaskirja siihen, koska en ihan täysin muista, että mitä jokainen kortti tarkoittaa. Ja sen verran vähän vielä sitä käyttänyt. Mutta hei, aloitetaan sitten. Sehän tämmönen pieni rituaalinen puhdistus tähän alkuun. Ja jotta tämä tulkinta menisi parhaalla mahdollisella tavalla, niin pyydän, että tekisit semmoisen tietoisen kolmen hengityksen harjoituksen tähän alkuun, eli vedät kolme kertaa syvää henkeä ja samalla yhdistyt tähän hetkeen mun kanssa, koska aikaa ei ole, eli on vain tämä nyt hetki, joka tarkoittaa sitä, että me ollaan tässä aikatilassa samaan aikaan, kun minä tätä tulkintaa teen ja sinä sitä katsot. Eli aloitetaan. Ja pyydän, että sallit sen, että voin sinulle näitä asioita katsoa. Ja sitten vielä pieni puhdistus. Noin. Eli laitan noi aikastämpit sitten sinne videon tietoihin, mistä pääset sinne
oman tulkinnan pariin nopeammin ja nähdään siellä sitten. No niin. Jos valitsit tämän vuoren, niin tässä on sun tulkinta. Eli täällä on tällainen anahatakali. Sitten Star Being Healing Codes, Important Informations, Wounds Are Healed, Recharging. Eli tämmöisiä tähteläisten parantavia valokoodeja, jonka myötä tulee tämmöistä tärkeää informaatiota ja haavojen parantamista ja uudelleen latautumista. Sitten on haavoittuvaisuus. Ja maailman paino. Meidän rajat, irtipäästäminen ja sitten tämmöinen it's not yours to carry. Eli jokin asia ei ole sinun kannettavaksi tehty. Ja sitten vielä on tällainen. Okei, lähdetään katsoa sitten, että mitä sieltä annetaan. Aloitetaan tuosta Kali-orakolsta, että mitä siellä sanotaan siitä. Eli 33. Okei, eli tämä Anahata-Kali on kaunis ja voimakas tämmöisen pyhän universaalin sydämen äiti. Ja niin kuin täällä kortissa näkyy, niin siinä on toi sydänsakra tuolla tavalla esillä erityisesti. Ja tällä Anahata-Kalilla on... Moikka, hei, tää on jo kuudes kerta, kun toi mun kamera katkeaa. Mä oon joutunut sen alkuspiikin siis vetämään niin kuin viidesti uusiksi. Ja nyt, nyt se katkesi taas. On vähän ihmeelliset energiat tässä. Siis jotenkin laitoin tuossa jo aiemmin mun ystävälle viestiä, että tänään on niin kuin itsellä semmoinen tunne, että jotain isoa tulee tapahtumaan, mutta mä en tiedä, että liittyykö se kollektiiviin vai mun henkilökohtaiseen elämään vai mitä. Mutta nyt kun nämä kamerat ja tietokoneet ja kaikki välineet tässä mulla reistailee, niin yritetään saada tämä tulkinta tehtyä, koska mä koen, että tämä on sillä tavalla tärkeä. No niin. Nyt mua vähän häiritsee se, että kun mulla on yleensä tietokone, mihin mä peilaan mun puhelimesta sen kuvan, että mä näen, että kaikki kortit mahtuu siihen screenille, niin yritin nyt tehdä niin, että toi tietokone on pois, jos se häiritsee, kun sekin tuli monta sekuntia aina jäljessä ja näin, niin katsotaan, jos tää menisi nyt ihan tälleen old schoolisti. Olin siis lukemassa tosta Anahata-Kalista sitä, että se on sen meidän sydänkeskuksen tämmönen universaali rakkausäiti-energia, jolla on sitä viisautta parantaa. Eli kun täältäkin tuli jo tää Healing Codes, eli nyt tän ykköspakan valinneiden se pääviesti, joka liittyy tähän leijonaporttiin, on tavallaan se, että se boostaa sitä sun henkilökohtaista parantumisprosessia. Ja
se saattaa liittyä näihin haavoittuvuuden teemoihin, jota tässä kortissa on, eli se tavallaan kaikki semmoinen, missä on joutunut olemaan joidenkin haukkumisten tai minkä vaan solvauksien kohteena, jonka takia semmoinen haavoittuneisuus on jäänyt jonnekin sinne sydän keskukseen semmoiseksi isoksi möykyksi, kuten tästä nähdään, että tässä lähtee tämmöisiä kiinnikkeitä. Eli se yksi iso haava on siellä, joka tavallaan vaikuttaa kaikkeen, eli moniin eri asioihin, siihen, miten sä itse näet itsesi, miten muut näkevät sinut, miten sä itse ilmaiset itseäsi, miten sä kykenet vastaanottaa rakkautta, miten sä itse annat rakkautta, miten sä tulet nähdyksi. Ja sitten täällä rouvalla on tämmöiset niin kuin koen, että se liittyy siihen kuulemiseen. Eli tavallaan se, kuinka haavoittuvaisia me ollaan, niin jos siellä on joku yksi iso kokemus tai haava tai uskomus, niin se saattaa myös vääristää sitä, että miten me kuullaan vaikka joku palaute, mikä meille annetaan. Eli jos joku palaute olisi oikeasti vaikka täysin neutraalisti annettu meille, vaikka parisuhteessa tai töissä, niin me silti saatetaan sen uskomuksen ja haavan kautta ottaa se paljon raskaammin ja negatiivisemmin kuin mitä sen antaja oli alun perin antanut. Eli nyt täällä on iso semmoinen nähdyksi tulemisen teema ja tarve. Ja leijonaportti nyt auttaa sinua sitten, tai se energiasta voi käyttää siten, että käytät sitä omaa sydänkeskuksen parantavaa energiaa plus sitä, mitä sä voit oppailta pyytää ja mitä tulet myös saamaan, niin nimenomaan niihin meidän haavoittuvuuden tunnelukkoihin, lapsuusmuistoihin ja niihin hetkiin, kun se on aktivoitunut meissä. Ja myös niihin alitajunnan uskomuksiin, jotka on niiden kokemusten myötä meihin syntynyt. Ja sitten tänne tuli tämä maailman tuskan paino. Ja nyt sua niin kun tässä leijonaportin energiassa pyydetään asettamaan terveet rajat sen jälkeen, kun oot pystynyt niin kun, jotenkin tarkastelemaan ja parantamaan sitä sun haavaa ja päästä irti siitä, niin sitten sen jälkeen myös asettaa sitten semmoiset terveet rajat. Ja jotenkin tulee nyt tässä semmoinen olo, että sut niin kuin nostetaan tavallaan sinne sun oman henkisen matkan vuoresi huipulle, mistä sä näet nämä asiat sieltä korkeammasta aspektista käsin. Ja sen jälkeen sut ikään kuin kääritään sinne äitimaan sisälle tavallaan johtamaan se parannustyö loppuun. Eli voi olla, että tämän pakan valinneiden tapauksessa portin energiat ei tule olemaan helpot. Ja ainakin itselle tämä tuntuu semmoiselta tulkinnalta, joka omaan elämään tuntuisi kaikkein sopivammalta. Että mulla on esimerkiksi ollut tosi paljon ahdistusta pinnassa ja tosi paljon semmoisia lapsuusteemoja nostettu tässä viime aikoina esille. Ja ylipäätään semmoista niin kuin
sisäisen lapsen työskentelyä ja näin. Mutta palatakseni tähän tulkintaan, niin mulle nousee tästä myös se, että sulla saattaa olla semmoinen pieni kapina tavallaan, että et ehkä ego pyrkii kapinoimaan jollain tavalla, ikään kuin pyristelemään vastaan tätä prosessia, mutta jos tiedät sen, että mikä se sun tyyli on ikään kuin kapinoida, niin sit tulet huomaamaan ja tajuamaan sen nopeammin, joka tarkoittaa myös sitä, että silloin sä pystyt sen lumipalloefektin pysäyttämään nopeammin. Ja tässä mulla nousee nyt sellainen asia, että kun monesti puhutaan sitä, että kun se meidän sisäinen lapsi on ikään kuin parannettu ja saatu nostettua sinne sydänkeskukseen takaisin, pois tavallaan sieltä alitajunnan traumoista ja näin, niin sen jälkeen se meidän parantumaton teini nousee esille. Ja koen, että moni saattaa nyt olla semmoisessa teinin kapinallisessa vaiheessa. Ja nyt mulle tuodaan semmoista viestiä, että jos joku teistä on niin kuin tämmöisellä vanhemmalla iällä mennyt vaikka ottamaan itselleensä ensimmäisen tatuoinnin, ja jos tunnistat itsesi tästä, niin tämä tulkinta on sulle erityisesti tarkoitettu. Eli nyt kun mietitään arkkityyppisesti tavallaan sitä, että millä tavalla teinit käyttäytyy, niin silloin unen tarve on paljon suurempi, ruokahalukin saattaa olla suurempi, tekee mieli kaikkea epäterveellistä, syödä ja siinä ei ole mitään väärää, en ole tässä tuomitsemassa, itsekin tässä lomalla mussuttanut karkkia ja sipsiä kaksinkäsin. Voi olla semmoinen, että ei suostu niin kuin kuuntelemaan mitään vanhempien ihmisten neuvoja. Eli ikään kuin tulee silleen selektoiva mutismi ja kuurous. Eli ikään kuin ei pysty niin kuin auktoriteeteiltä ottamaan ohjeita vastaan, vaan tekee tavallaan niitä asioita vähän semmoisessa kapinallisessa mielessä. Joillekin tämä leijonaportti voi siis tarkoittaa käytännössä sitä, että kun ne lapsuushaavat on parannettu, niin sitten tulee se teinikapinavaihe, joka tarkoittaa myös sitä, että irtautuu niistä omista vanhemmistaan ikään kuin lopullisesti. Eli tulee se semmoinen itsenäistymisvaihe. Ja tämä ei nyt tarkoita sitä, että etteikö tällaista vaihetta olisi jo elämässä ollut, mutta monilla on saattanut olla niin rankka lapsuus, että ei ole päässyt sitä tervettä niin kuin meidän fysiologiseen kehitykseen kuuluvaa kapinavaihetta käymään läpi silloin, kun se olisi ollut ajankohtaista niin kuin meidän fyysisessä iässä. Eli tarkoittaa sitä, että ne asiat tulee sit käsiteltäväksi myöhemmin. Oli se sun fyysinen ikä silloin mitä tahansa. Olit sitten 50 tai 60. Mutta se kapinavaihe voi tulla sitten, kun sille on ikään kuin turvallinen tila tulla. Tunteet saattaa olla tosi voimakkaita ja saattaa niin kuin niiden lapsuustraumojen niin kuin suremisen sijasta saattaa rupea tulemaan sitä vihaa. Eli semmoinen niin kuin pyhä viha ja suuttumus saattaa tulla niin kuin pintaan. Ja se saattaa myös ilmetä niin, että pistää tavallaan ehkä liiankin tiukat rajat. Eli tavallaan, että vaikka katkaisee välit kokonaan, ja en tarkoita sitä,
että se olisi liian tiukkaa oikeasti, vaan siis jokainen tekee niitä asioita, kuten itselleen tuntuu sopivimmalta. Mutta tarkoitan tässä sitä, että käy niin herkillä sen sisäisen teinin kautta, että ikään kuin vie vähän äärirajoille niitä toimintatapoja, jotka tavallaan stereotyyppiseen ja arkkityyppiseen teinivaiheeseen kuuluu. Kun tiedätte, että jotkut näissä elokuvissakin niin teinit niin kuin kuvataan sille, että ne paiskoo ovia ja niin kuin on semmoisia tosi, niin kuin, että he purkaa sitä heidän niin kuin kehityskauden tunteita, jotka on tosi paljon voimakkaampia silloin kuin aikuisten aivokehityksen kannalta, niin ikään kuin voimistuen ja överisti. Eli tällainen saattaa ikään kuin nyt nousta sieltä tämmöinen uusi vaihe sen niin kuin sisäisen lapsen työskentelyn jälkeen, eli semmoinen kapinallinen teinivaihe. Siihen just saattaa kuulua se, että kuten me biologiasta tiedetään, niin silloin tulee semmoinen itsenäistymisen, kovan itsenäistymisen tarve ja semmoinen yksilöllisyys ikään kuin erottuu, mutta kuitenkin niin, että vaikka kun mietitään jotain kaveriporukoita, oli hipit ja oli punkkarit ja silloin mä oon nyt milleniaali, mutta meillä on ollut emot ja gootit ja rokkarit, mihin mä itse ehkä kuuluin. Että jokainen halusi sitten siihen omaan porukkaan, mihin kuului, niin kuin näyttää se myös ulkoisesti. Eli tähän saattaa tällaiseen vaiheeseen sitten kuulua se, että on se tarve näyttää niin kuin tosi vahvasti se, että kuka minä olen. Ja niin myös, että se saattaa aiheuttaa pahennusta muissa. Eli aika paljon, kun vaikka jotkut teinit huristelee tuolla jollain autoilla ja mopoilla tosi kovilla moottoreilla pitkin kyliä, että ne herättää koko naapuruston, niin sehän aiheuttaa pahennusta muissa. Mutta nuorille se on tavallaan sitä niiden kapinallisuutta, tervettä kapinallisuutta. Eli tämän kaltaisia teemoja saattaa tulla ja katsotaan sitten, että mitäs tämä on. Jollain tavalla mulla tulee tästä kortista mieleen tämmönen dark feminine energy. Eli tavallaan se, että kun on niin pitkään tehnyt varjotyötä, niin kykenee sitten sen meidän varjon tuomaan siihen pyhän feminiinin energian rinnalle. Eli tavallaan se pimeä feminiinisyys, missä saattaa olla kaikki ne meidän vaikka tällaiset kinki-asiat liittyen omaan seksuaalisuuteen tai jotkut salaiset fantasiat tai niin kuin semmoiset ikään kuin sellaiset asiat, joita painetaan alas, joita häpeillään ja joita ei kerrota muille. Ja sen kaltaiset asiat, niin en tiedä aiheesta niin paljon, kun koen, että se pyhä feminiinisyys on kaikkea sitä sun hyvää ja pahaa. Mutta nyt paljon internetissä niin kun puhutaan siitä dark feminine energiasta, kuinka pitkällisen varjotyön jälkeen sitä pimeää puolta voi myös käyttää ikään kuin rakkaudellisesti. Ja siihen nyt kuuluu tavallaan nämä rajojen vedot. Ja olit sitten mies tai nainen, niin onnittelut siitä, että olet tehnyt sen työn sisäiselle lapselle ja sille varjotyölle
koska nyt mä koen, että tämän teinikapinan vaiheen jälkeen niin on tavallaan taas semmoinen niin kuin uusi henkinen taso saavutettu, joka tuo sitä viisautta ja semmoista ikiaikaisen niin kuin tiedon lähteelle pääsemistä, koska esimerkiksi täällä kun oli nämä niin kuin parantavat koodit, jotka niin kuin aktivoituu sinussa, niin koen, että ne ei pystyisi aktivoitumaan ennen kuin on käynyt sen varjotyön läpi ja sen sisäisen lapsen työn. Eli tavallaan, että sitten kun tämä kapina teinivaihekin on ikään kuin parannettu itsessä ja annettu sen prosessin tulla, niin sitten se palkinto ikään kuin on se tietynlainen uusi tieto, mikä sieltä alitajunnasta napsautetaan päälle. Joo. Luetaan vielä vähän, että mitä tuolla on, kun se jäi mulla niin pahasti kesken siinä, kun se tulkinta katkes. Että tulisiko sieltä vielä jotain, kun mulla on semmoinen tunne, että joku tärkeä juttu jäi sieltä lukematta. No niin, täällä on tämmöinen, että rakkaudella on tämmöiset isot voimat ja me voimme niin kuin ilmaista sitä tämmöisillä sanonnoilla kuin rakkaus pystyy liikuttamaan vuoria ja rakkaus löytää aina tien. Eli ehkä nyt se pääviesti on tässä se, että jos sulla on tavallaan tämmöinen kapinavaihe ollut jo menossa, tai se voi olla myös viesti siitä, että varaudu, että semmoinen on ikään kuin tulossa, niin muista niin kun kokea sitä itsemyötätuntoa ja rakkautta itseesi kohtaan myös tämän jakson läpi, koska se voi olla kuitenkin tosi paljon eri tavalla näkyvämpi kuin varjotyö yleisesti tai sitten sen sisäisen lapsen hiilaaminen. Ja ja sitten katsotaan vielä mitä muuta täällä on. Joo, täällä sanotaan näin, että kun tämä vaihe, nyt koen, että tämä viesti täällä kirjassa tarkoittaa nimenomaan tätä kapinavaihetta, niin luen sen, kuin se olisi kirjoitettu tälle kapinavaiheelle, eikä tavallaan tämän kortin sille kirjoitetulle oikealle viestille. No niin, eli luota, että se kipu, mikä sulla on ollut menneisyydessä, niin sille ei ole paikkaa tulevaisuudessa. Ja pyrin niin kuin käymään ne kaikki emootiot läpi ilman, että lähdet niin kuin roikkumaan niihin kiinni liikaa. Eli tunteet tunteena ja sitten päästään niistä irti. Pyri aina niiden vahvojen tunnereaktioiden aikana tuomaan itsesi takaisin sinne sydänkeskukseen. Ja pyri löytämään se semmoinen rauhallisuus myös keskellä sitä tunnereaktioa. Eli ikään kuin nyt kun tiedät, että semmoisia vahvoja tunnereaktioita saattaa tulla, jotka myös näkyy ulospäin sit tosi vahvana, niin ymmärrä tai niin kuin koita sit löytää itselle sitä itsemyötätuntoa. Ja tämä saattaa olla semmoinen aika radikaali prosessi sinun niin kuin tällä henkisen kehityksen polulla. Ja tätä voi pitää myös jonkunnäköisenä initiaationa. Ja eli niin kuin kuten sanoin, että kun sä oot sitä varjotyötä tehnyt jo ja sisäisen lapsen prosessia,
Niin sitten on vielä tämä teinivaihe, ja teinistä sitten tulee sen nuori aikuisuus ja näin. Niin tämä on tavallaan initiaatioprosessi käydä ne jokainen vaihe ikään kuin läpi. Ja tiedä, että tämä on jo, että sä oot jo yli puolen välin ikään kuin. Että se on tosi hieno merkki siitä, että kuinka paljon itsensä kanssa on pystynyt tekemään töitä. Eli ikään kuin tässä muistutetaan myös antamaan itselle niin kuin taputus olkapäälle ja tuntemaan ylpeyttä itsestään. Ja luota siihen, että kaikki on hyvin. Jes. Mä luulen, että tämä tulkinta oli tässä ja mä toivotan tosi paljon kaikkea hyvää sinne sun matkalle. Ja toivotan onnea myös tähän prosessiin. Ja jos haluat, niin olen vuosi sitten tehnyt sen niin kuin tosi lyhyen leijonaporttimeditaation sinne. Olisiko ollut 5 minuuttia. Niin jos haluaa vielä niin kuin erikseen intentiona astua siitä portista läpi ja jotenkin semmoinen pienen rituaalin tehdä siihen leijonaporttiin, niin siellä on semmoinen sinun käytettävinäsi. Mutta hei, kaikkea hyvää sulle ja nähdään ensi kerralla. Peace. No niin, moi. Jos valitsit tämän kakkosen, The Dead End, niin tässä olisi sinun kortit. Näkyyhän se. Jouduin niin monta kertaa aloittaa kuvaamisen alusta tuossa aluksi. Ainakin 6 kamera sammui itsestään. Nyt sormet ristiin, että saataisiin vedettyä ilman keskeytyksiä. Tämä tulkinta loppuu. On tosi tosi voimakkaat energiat, kun se tällä tavalla vaikuttaa näihin laitteisiin täällä, mitä käytän. No niin, eli en siis tiedä, mitä kortteja on nostanut, niin ollaan yhtä epätietoisia sun kanssa, eli katsotaan, mitä täältä tulee. Trauma Nakmo on aika hurjan näköinen versio Kalista, mutta tosi kaunis. Soul Star Activation. Fulfilling soul contracts, remembering who you are. Eli sielun tähtiaktivaatio. Mä en tiedä, onko se ollut Soul Star, joku noista sakrakeskuksista. En tiedä. Mutta joo, sielu sopimuksien täyttämistä ja itsensä muistamista. Sensuaalisuus. Inner Earth. You will survive these new solutions and beginnings. Ja sitten lopuksi vielä. Oho. Sieltähän se jellona tuli. Alright. Okei, eli ensimmäisenä mulla nousee tästä oikeastaan melkein kaikkien sakrojen värit. Eli solar plexus ja hitsi, kun mä en muista niitä kaikkia, mutta sitten on sakraalisakra ja kurkkusakra ja 3. silmä. Ja, koen, että tämä leijonaportti jotenkin tulee vaikuttamaan siis sun koko siihen sakrajärjestelmään. Ja koen, että saatat olla jotenkin tosi, tosi herkillä tuntemaan ihan niin kuin koko sakrajärjestelmän
niin kuin ekaksi sammumista ja sen jälkeen uusiutumista. Joka sitten saattaa tulla kehollisesti jopa niin, että voi tulla ihan kipeäksi tai voi sattua jotain muuta semmoista kehollista, joka tulee ikään kuin muuttamaan sitä sun kehoa jollain tapaa. Koska jos koko sakrajärjestelmä uusitaan melkein kerralla, niin tai jotenkin aktivoidaan ne toimimaan tietyllä nopeudella, millä ne ei ole ennen toiminut, niin totta kai se siellä henkikehossa tapahtuvat isot muutokset vaikuttaa jollain tavalla siihen kehoon. Eli voi niin kuin vaikka puhjeta joku sairaus tai joku semmoinen, jolla on sitten tietysti aina se korkeampi tarkoitus myös. Mutta tarkkaile myös fyysistä oloa ja muista käydä lääkärissä, jos olo menee jollain tavalla huonoksi tai intuitio sanoo, että nyt olisi hyvä käydä mittauttamassa jotkut arvot. Mutta joo, luetaan nyt ihan ensimmäisenä, mitä toi Kalin energia meille kertoo. Ja se on numero 6. No niin, eli näkyykö se nyt? Eli apua. Eli tämä Tromanakmo on semmoinen, joka tarjoaa sinun hyvinvoinnille vapautta ja tämmöisen niin kuin jumalallisen täyttymyksen. Ja hän niin kuin taistelee tämmöistä epäoikeudenmukaisuutta vastaan. Ja hän rukoilee armoa kaikille olennoille. Etenkin niille, jotka on kietoutuneet semmoisiin niin kuin käyttäytymismalleihin, jotka satuttaa tai on harmful muita itseään ja muita kohtaan. Ja sitten tähän liittyy myös karma jollain tapaa. Ja nyt mä tarviin 2 kättä, että mä voin täältä katsoa, mikä kohta nousee erityisesti viestiksi tähän kakkospakan valinneille. Okei, eli nyt se iso kehollinen muutos ja sakrajärjestelmän muutos, mikä mulle tässä nyt on ensimmäisenä noussut, niin et ehkä tule ymmärtämään sen viisautta ja metodia, millä se toimii, mutta voit luottaa siihen, että se, mikä tapahtuu sen takia erityisesti, että se rikkoo erilleen kaiken semmoisen, joka kuuluukin lähteä, jotta se uusi voi nousta. Kaikki kipu, jota koet nyt, on paljon vähemmän, mitä voisi niin kuin tapahtua sen takia, jos tätä prosessia ei nyt sulle tehtäisi. Eli ikään kuin tämän prosessin myötä tuleva kipu on paljon niin kuin vähemmän huonompaa kuin se, mitä voisi tulevaisuudessa tulla, jos tätä prosessia ei sinulle nyt tehtäisi.
Jaa, mä katson vielä, että kännykkä kuvaa, kiitos. Joo. Mä luulen, että se oli siinä, mitä sieltä nousi nytten tähän luettavaksi. Okei. Kuten tämä korttikin jo antoi ymmärtää, että jotain nyt on kuolemassa pois, niin tämä leijonaportti tulee jollain tavalla siis vaikuttamaan sinuun siten, että nyt niin kuin kaikki ne juuret, jotka sinulla on semmoisiin asioihin, jotka ei palvele sun korkeinta parasta, ne tullaan polttamaan pois ja repimään pois kuin rikkaruohon juuret. Ja mulle tuodaan tässä koko ajan sitä fyysisyyttä, eli se tulee jollain tavalla vaikuttaa sinne fyysiseen kehoon. Ja nytten mulle näytetään tämmöistä kipsiä, eli jos oot juuri murtanut kätesi tai jalkasi tai istut kipsin kanssa jossain, niin tässä viestissä on erityisesti jotain sulle. Voi myös olla, että sillä tarkoitetaan sitä, että jos vaikka murrat luusi ja käyt lääkärissä, niin se voi olla tarkoituksenmukaista, että se luutuu jollain tietyllä tavalla, se luu, en tiedä. Mutta joo, mulla tulee tästä sensuaalisuudesta mieleen noi, kun täällä on näitä, niin kuin solut tietysti näyttää mun mielestä ihan soluilta, ja sitten myös siltä pahan silmän, siltä karkottimelta. Mikä sen nimi nyt onkaan, mutta vähän tulee se viba tosta. Eli jollain tavalla nyt pitäisi niin kuin sallia sitten itselleen se jokaisella tasolla tapahtuva uudistuminen ja kuolema. Siis arkkityyppinen kuolema, en tarkoita tässä nyt sitä, että olet kuolemassa, en missään nimessä, vaan että se vanha järjestelmä kuolee pois ja sitten se uusi tuodaan tilalle, kuten täälläkin oli, että joku sielun sopimus on tullut päätökseen ja uusi vaihe on alkamassa, koska nyt tulee tämmöinen niin kuin uusi aktivointi. Ja se aktivointi tuo mukanaan sen, että tulet entistä enemmän muistamaan sen, että kuka sä oikeasti olet. Eli koen, että se hiilipohjainen keho tulee muuttumaan tai kristallisoitumaan enemmän. Ja sen myötä sitä semmoista kosmista tietoutta on helpompi ladata tuolta oppailta ja universumista, jonka myötä voi palautua niitä muistoja niistä meidän yhteyksistä omiin itseemme eri ajoissa ja todellisuuksissa. Jollain tavalla aina leijonat edustaa mulle kuin tarotkortteja luen numeroa 8 eli strength, ja siinä Rider-Waite-pakassahan on se rouva, joka tunkee ne kädet sinne leijonan suuhun, niin nyt koen, että sinulta vaaditaan myös nyt sellaista niin henkistä kuin fyysistäkin kestävyyttä. Täällä näin. Semmoista fyysistä ja henkistä kestävyyttä käymään tämä initiaatioprosessi läpi. Voi olla, että se saattaa tulla hammasta purren ja tunteita
päästämällä ja tuntemalla pois, koska tuolla on noin tai tuo itkevä silmä, mutta kuten tässä sanottiin, niin se kipu, jota nyt tämän prosessin myötä henkisesti tai fyysisesti koet, niin se on pienempi paha siitä, mitä voisi olla muuten, jos tätä ei nyt tavallaan sinulle tehtäisi. Ja täälläkin tavallaan oli se, että sinä kyllä selviät tästä. Eli voi olla, että sinulla on ehkä ollut jo pidempää semmoinen, että on ollut semmoinen kivuliaampi kausi, että on ollut vaikka ahdistusta ja tosi moni asia on tuntunut jotenkin semmoiselta irralliselta ja et ei ikään kuin ole semmoista kosketusta todellisuuteen samalla tavalla kuin on aiemmin ollut. Eli ikään kuin vähän semmoista ikään kuin dissosioivaa tai dissosaatioon kuuluvaa semmoista energiaa. Ja se voi niinku liittyä myös siihen, että jos hyppii tavallaan ikään kuin eri aikajanoilla tosi paljon, ja sitten kun jos ei ole tavallaan juurtunut kehoa kunnolla, niin sitten siitä saattaa tulla vähän semmoista niinku hämmentävää olotilaa ja ahdistusta. Mutta tiedä se, että tämä prosessi on osa sitä, että kun sä täytät sitä sun sielun suunnitelmaa. Mutta koska tämä nyt on aika tämmöinen raskas tämä viesti, mikä tässä on, koska ei se ole helppoa sanoa, että jonkunnäköistä kipua on tulossa. Ja se voi niinku liittyä ihan mihin tahansa kipuun. Ja mä haluaisin nyt nostaa kortteja siihen, että mitä sen portin ja ton energian läpikulkemisen jälkeen tulee, kun se loppu on kohdattu niistä asioista, joissa se on vääjäämättäkin ollut tulossa. Niin, katsotaan, mitäs täältä taroteista tulisi, että mikä on mahdollinen lopputulos tämän energiajärjestelmän uusiutumisen ja tämän prosessin toisella puolella mahdollinen lopputulos. Täältä tuli sauvojen lähetti, maljojen kasi ja paholainen. All right. Okei, eli tää leijonaportti pistää sut nyt todellakin tunnetasolla jättämään taaksesi kaiken sen, joka ei palvele sua enää. Eli mä koen nyt, että mä toistan tosi paljon itseäni, kun tässä ei nyt tuoda mitään semmoista uutta tietoa enää. Eli tavallaan kaikki ne semmoset asiat, jotka jollain tavalla sä jo tiedostat olevan huonoksi sulle. Eli tavallaan siihen uudenlaiseen niin kuin alkuun ja siihen keholliseen ja energeettiseen muutokseen ei mahdu nämä asiat mukaan. Niitä ei vaan yksinkertaisesti voi ottaa sinne toiselle puolelle mukaan. Tämä tarkoittaa kaikkia semmoisia asioita, tai siis tämä tarkoittaa kaikkia niitä asioita, joihin meillä on riippuvuuksia, jotka sitoo meitä jollain tavalla ja on meille haitallisia, mutta me tehdään niitä siitä huolimatta.
Ne voi olla vaikka jotkut ystävyyssuhteet, jotka ei ole meille hyväksi, mutta joita olemme ylläpitäneet. Se voi olla joku asia, mitä syö, tai vaikka uhkapeliriippuvuus, tai huumeet, tai alkoholi, tai vaikka seksikin. Kaikki asiat semmoiset, jotka menee tavallaan, jotka ei ole meille hyväksi, ja meillä on riippuvuus niihin. Ne voi olla myös telkkarin kattominen, tai yliurheileminen, tai sä itse tiedät, mikä se paholainen sun elämässä on. Kuitenkin semmoinen riippuvuus, joka ei ole meille hyväksi. Ja voi olla, että oot siitä riippuvuudesta päästänyt jo ikään kuin mielen tasolla yli, mutta se on vielä tunnetasolla niin kuin käymättä läpi. Joku sauvoja lähetti, tai sauvat ylipäätään kuvaa niitä meidän intohimoja ja sielullista kehitystä, niin tässä tämä lähetti katsoa tänne päin näitä asioita. Eli ikään kuin, että nyt tarvittaisiin sen kaltaisia persoonan piirteitä tähän läpikäymiseen, että ottaa niitä toiminnan askelia siten, että tietää sen, että se uusi alku se siinä sielun kehityksessä ja meidän henkisellä polulla, se on mahdollista vasta sitten, kun tämä tunnetasolla irtipäästäminen näistä on myös tehty. Ja otetaan vielä. No niin, joo. Eli sauvojen ässä. Joo. Mulle ei anneta nyt tietoa siitä, että mitä siellä tämän niin kuin lopun jälkeen on, kun tämä joku tietty loppu on käyty läpi. Ja se uusi henkinen henkinen polku tai uusi tienhaara, uusi energia sulle aukeaa. Se on sitten toisen tulkinnan aika, mutta pysytään nyt tässä, mitä minä saan. Eli tunnepohjainen irrottautuminen vaaditaan vielä niistä asioista, jotka meitä pitää kiinni ja joihin meillä on joku koukku. Siihen vaaditaan nyt sitä henkistä kestävyyttä ja voimaa. Ja se tulee vaikuttamaan myös jollain tavalla solutasolla, se irrottautuminen, josta voi tulla niitä yllättäviä tunteita kohdattavaksi ja käsiteltäväksi. Mutta koen, että se koko sakrajärjestelmän uusiutuminen vaikuttaa aina myös siihen fyysisyyteen jollain tavalla, josta voi tulla jonkunnäköistä kipua kohdattavaksi, kuten tämä maljojen kasi täällä meille kertoo. Mutta siitä seuraa uusi alku nimenomaan tässä henkisellä polulla, joka on universumin lahja sinulle. Tämänkertainen leijonaporttitulkinta oli tässä. Toivottavasti tästä tiedosta on sulle jollain tavalla hyötyä. Ja jos haluat, olen vuosi sitten äänittänyt lyhyen, olisiko ollut alle 5 minuutin meditaation leijonaporttiin liittyen. Eli jos haluat tehdä tämmöisen tietoisen rituaalin siitä leijonaportista sisään astumisesta ja sen energian ikään kuin vastaanottamisesta, niin se on siellä sun käytettävissä, jos haluat, ja se resonoi. Mutta muuten mä toivotan kaikkea hyvää sulle ensi kertaan asti.
Peace. No niin, moi. Jos valit sitten kuningattaren, the queen, niin tässä olisi sun kortit. Ja jännityksellä odotan, mitä sieltä tulee, kun en ole näitä kattanut nostaessa etukäteen. Täällä tuli 4 kali, maha, maija. Sitten on Star Gathering, Stars Aligned, Remembering Home, Soul Family. Resilienssi. Deep Cellular Healing, Arcturus Energiaa, Physical and Emotional Healing. Ja sitten lopuksi vielä tämmöinen aika vahva tämmöinen soturienergia tulee tästä kortista. Näkyyks toi? All right. Eli koen, että tämä leijonaportti ei tule tämän The Queenin valinneiden kohdalla ikään kuin nostamaan sieltä alitajunnasta oikein mitään esille, vaan lähinnä koen, että tämä jollain tavalla liittyy siihen omaan arkkityyppiseen feminiini- tai maskuliini-energian astumista. Ja jollain tavalla tämmöisen niin kuin resilienssin kasvattamisen prosessina. Kun resilienssihän tarkoittaa siis tavallaan sitä, että kuinka hyvin me kyetään selviytymään vastoinkäymisistä henkisellä ja jopa fyysisellä tasolla. Eli resilienssi tarkoittaa sitä, että sitä voidaan mitata ikään kuin niin, että kuinka hyvin palautuu vaikka jonkun ikävän kokemuksen jälkeen. Ja resilienssi pystytään vaikka lapsille opettaa niin, että lapset oppii tunnistaa tunteita ja he saa välineitä siihen, että kuinka ilmaista niitä ja käsitellä niitä tunteita. Ja mitä enemmän lapsi kiinnittyy enemmän positiivisiin tunteisiin ja tapahtumiin, niin sitä enemmän lapselle tulee resilienssiä päästä yli sit niistä vaikeista asioista. Eli ikään kuin vaikeita asioita ei niin kuin paineta taakse, vaan niitä ne tunnetaan ne tunteet pois ja kohdataan asiat asiana, mutta sen jälkeen kiinnitytään taas niihin positiivisiin ja hyviin asioihin meidän elämässä. Ja mä koen, että tämä jollain tavalla nyt liittyy nimenomaan siihen vaikean jakson jälkeen, siihen kykyyn, miten me pystytään kiinnittäytymään niihin hyviin asioihin. Ja jollain tavalla tässä kolmannen pakan energioissa on nyt selkeästi läsnä tähteläiset tosi paljon enemmän kuin noissa muissa. Täälläkin sanottiin tämä Arcturus, mutta kun tänne tuli tämä tähtiportin energia ja tämmöinen tästä kortista vaan tulee se tavallaan, kun puhutaan siitä sielun perheestä, niin nimenomaan nyt tulee mieleen se meidän galaktinen perhe ja sukulinja. Mutta lähdetään katsoa, mitä toi Kali Mahamaya kortti puhuu. Tämä on uusi pakka, mikä minulla on. Niin
En muista, mitä kukin kortti tarkoittaa ulkoa, niin tsekataas täältä. Ennen kuin lähden lukemaan, niin tulee mieleen nimenomaan se, että kun lootuskukkahan niin kuin symboloi sitä mudasta, ja eli vaikeuksista ja elämän tämmöisestä vaikeuksista nousemista, eli sinne pinnalle nousee sitten se transformaatio sieltä mudasta sinne pinnalle kauniiksi kukaksi, niin jotenkin tuntuu, että energia keskittyy nimenomaan siihen transformaation jälkeiseen aikaan. Eli ja just siihen todelliseen pyhään feminiiniin tai maskuliiniin astuminen. Eli ikään kuin sen, kun voisi sanoa, että mitä sen jälkeen, kun koulusta saa ne valmistumisen paperit, niin mitä sitten tapahtuu. Mä koen, että tämä tulkinta liittyy siihen. Eli onnittelut. No niin. Täällä sanotaan näin, että Kali Mahamaya tietää elämän nämä eri tilanteet, jotka parhaiten herättää meissä sen pyhän tarkoituksen, tällaisen hellän siunauksen saattelemana. Se haastaa sinut niin, että se nostaa esiin rohkeuden ja itsevarmuuden, mitä et koskaan ole aiemmin tiennyt. Hän niin kuin ohjaa sinut sellaisiin tilanteisiin, jotka pistää sinut kasvamaan ja täyttämään sinun tämmöisen jumalallisen potentiaalin. No niin. Kun äsken sanoin sitä, että mitä sen valmistumisen jälkeen tapahtuu, niin nyt tapahtuu tavallaan se, että sä pääset ensin niin kuin sielun kehityksessä tavallaan tulee se niin kuin henkisen, oma henkilökohtainen henkinen työ itsensä kanssa. Ja sitten sen jälkeen, kun on tavallaan, koskaan me ei tulla valmiiksi, mutta ikään kuin sen jälkeen alkaa sitten tavallaan se tämmöinen jumalallisen työn, niin kuin enemmän palveluksessa muille olemisen niin kuin laajempi sielullinen ja henkinen työ. Niin mä koen, että tässä nyt tavallaan ohjataan, tai tämä leijonaportin energia auttaa sinua juuri sitä jumalallista työtä kohti ja sitä niin kuin kosmoksen palvelemisen työtä kohti. Eli taas jälleen kättely hyvästä työstä itsesi kanssa. Eli oot niin kun kokenut jo tosi paljon semmoisia elämän oppiläksyjä ja tämmöisiä, ja tuntuu, että sen kaltaiset asiat saattaa olla nyt enemmissä määrin ohi, ja nyt alkaa tosiaan se uusi vaihe ja aspekti elämässä, missä on jo tarpeeksi sitä resilienssiä ja sitä kykyä kerätty kohtaamaan tämmöisiä vähän laajempia niin kuin ei oppiläksyys on tosi väärä sana, vaan niin kuin laajempia kokonaisuuksia, jotka niin kuin vaikuttaa jotenkin suurempaan määrään ihmisiä tai olioita tai kosmosta tai äitimaata. Ja jotenkin semmoiseen isompaan henkiseen tehtävään astuminen. Se voi joillain niin kuin liittyä tavallaan tämmöiseen muiden, niin kuin auttaa muita parantumaan fyysisesti tai henkisellä tasolla. Eli jos teet jonkunnäköistä parannustyötä tai semmoinen asia on sua kiinnostanut, niin joko siinä tulee nyt isompi vaihdekeppiin, tarkoittaa sitä, että jos oot ennen mennyt maantiellä,
niin nyt sut viedään motarille. Jos taas et oo aiemmin tehnyt minkäännäköistä parannustyötä, niin ehkä tässä on nyt viesti siitä, että sinua niin kun kuljetetaan sitä kohti muiden palvelemistyöhön laajemmin. Oli se sitten shamanistista perinnettä tai energiaparantamista käsillä tai kehon kautta tai mikä ikinä se sun valitsema polku on. Ja tämmönen syvempi henkinen tarkoitus on nyt alkamassa ja niin kuin sen tähtiportin kautta sinua nyt ollaan viemässä. Ja nyt vaan tavallaan täytyy sallia sen elämän menevän niille urille, kun sen uuden sielun sopimuksen on tarkoitus ikään kuin sinut johdattaa ja viedä. Hyvä. Katsotaan, tulisiko täältä tarot-korteista jotain lisää. Ehkä tässä nyt myös saattaa sitten joillekin aukea semmoinen uudenlainen yhteistyön taso omien tähtioppaiden ja galaktisen perheen kanssa. Kerran nämä tähtiläisenergiat on tässä nyt tosi voimakkaana läsnä. Riippuen tietysti siitä, että kuinka perehtynyt oot tähtiläisten kanssa työskentelyyn. Mutta se on kuitenkin erilaista, kun se on vaikka jotenkin enkeleiden tai luonnon henkien kanssa. Et siinä on aina jotenkin mun mielestä, miten sen nyt sanoisi, semmoinen erilainen aspekti heidän kanssa tekemiseen. Koska tähteläiset on myös tavallaan, että heillä on myös se oma elämä elettävänään siellä. Että he ei ole ikään kuin enkeleitä, jotka niin kuin osa opettaa, että enkelit on vaan palvelemassa meitä tai aina vaan siellä joku työtön enkeli odottaa, että pääsee niin kuin tekemään ja auttamaan meitä asioissa. Niin kuin tähteläiset ei ole mitään semmoista. Niillä on ihan yhtä lailla oma elämä elettävänä kuin meillä. Ja mä koen ainakin, että tähteläiset ei koskaan ikään kuin lähde auttamaan, vaan siksi, että välttämättä niin pyyteettömästi kuin ehkä jotkut enkelit uskotaan auttavan, vaan se on enemmän semmoista, että siinä aina pitää molempien hyötyä tavallaan se tähteläinen ja sitten se ihminen. Ja se on jotenkin tosi paljon niin kuin intiimimpää ainakin mun elämässä ollut. Ja jollain tavalla siinä pitää niin kuin aina tavallaan muistaa se. Mulla nyt palautetaan mieleen keskustelua, jota kävin mun ystävän kanssa hetki sitten. Niin tavallaan se, että kun vaikka enkeleitä tai arkkienkeleitä varsinkin saatetaan pitää silleen hierarkkisesti meitä ylempänä, meitä sieluja, kun mitään tuommoista hierarkiaa ei ole oikeasti olemassa, vaan me kaikki ollaan niin kuin yhtä samalla tasolla. Me ollaan ihan yhtä tärkeitä ja voimakkaita kuin jotkut arkkienkelit. Me vaan tällä hetkellä käydään sellaista kokemusta meidän tietoisuudessa läpi, missä me ollaan sen unohduksen verhon kautta menty ja meidän tavallaan täytyy sen unohduksen kautta muistaa ja löytää se meidän oma voima, mikä siellä sielutasolla meillä oikeasti on. Ja se on todellista mestaruutta mun mielestä käydä niin intensiivisten ja
alhaalla menevien niin kuin raskaiden energioiden kautta muistaa jälleen, kuka on. Niin se, että meillä ei ole kaikkia niitä kykyjä käytössä, mitä meillä sielutasolla on, niin ei tarkoita sitä, että me oltaisiin jotenkin alempana kuin joku toinen entiteetti. Niin tähteläisten kanssa todella niin kuin pitää olla siinä omassa voimassa ja siinä tiedossa, että mä oon yhtä arvokas kuin nekin, vaikka mulla ei ole semmoista teknologiaa täällä käytössä, että mä voin mennä madon reiästä toiseen ulottuvuuteen. Eli mä myös koen, että tässä otetaan nyt, jos tää tähteläisenergia on sulle vasta aukeamassa tai sitä tuodaan sulle voimakkaampana elämään, niin mä koen, että se tulee testaamaan sitä sun resilienssikykyä. Ja siinä pitää niin kuin, että jollain tavalla kuitenkin on alisteisessa asemassa, koska on nimenomaan maapallolla, koska täällä on se unohduksen verho ja on niin kuin alemmat energiat kuin muualla, niin sillä tavalla tietysti on alisteisessa asemassa. Mutta henkisiltä kyvyltä saat edelleen yhtä voimakas kuin kuka tahansa muukin. Niin tähteläiset saattaa niin kuin, miten mä nyt sanoisin sen, siihen saattaa kuulua semmoisia prosesseja, missä testataan sitä, että luotatko se siihen sun omaan voimaan niin kuin todella. Ja sieltä saattaa tulla semmoisia testejä, missä sitä resilienssiä testataan ja tavallaan sitä, että miten hyvin sä pystyt niin kuin siihen yhteistyöhön lähtemään. Mä en niin kuin halua tässä mitenkään pelotella, vaan tuoda vaan ne realiteetit esiin, miten kivikkoista ehkä mulla on se alku ollut aikoinaan, kun tähteläiset mun elämään vahvemmin astui. Ja palkitsevaahan se on niin kuin myöhemmin ja niin kuin tosi antoisaa työskennellä heidän kanssaan ja elämästä. Ainakin mulle tuli paljon mystisempää ja siihen tuli semmoista taikuutta mukaan. Mutta oppikoulu tähän päästäkseen ja siitä niin kuin kiitollisena olemiseen niin on ollut aika pitkä ja kova. Nimenomaan sen muistutuksen kanssa, että mä en ole alisteisessa asemaan heihin nähden, vaan mä oon tasavertainen kumppani. Ja kiitos Minnalle meidän keskustelusta, että sain tämänkin niin kuin mieleeni kerrottua myös muille. No niin. Joo, eli jos oot ihan uusi niin kuin näihin tähteläisenergioihin liittyen, niin suosittelen katsomaan yhden mun aikaisemman tulkinnan tähtiyhteytesi, josta voit ehkä saada käsitystä siihen, että ketkä noista tai mitkä rodut mahdollisesti tällä hetkellä haluaa sun kanssa työskennellä. No niin, otetaan tämä loppukaneetti tähän vielä. Eli. Tää tuli siis miekkojen 3, sauvojen 6, lanttien ritari ja lanttien 8. Okei. Joo, kyllä mä nyt koen, että tää nyt liittyy siihen laajempaan yhteisön ja kosmoksen palvelemiseen, ja se varmaan tulee todennäköisesti tapahtumaan sitten nimenomaan sen tähteläisyhteyden kautta, ja joka vaikuttaa sitten kosmokseen paljon laajemmin, eli se tarvii sitä omassa voimassa seisomista ja siinä omassa jumalallisessa aspektissa pysymistä, koska tähteläisenergiat on jollain tavalla paljon fyysisemmät ja voimakkaammat kuin mitä sitten vaikka enkelienergiat on. Ja niissä on aina se aspekti, että
että kun tähteläisillä on myös se oma elämä elettävänä, niin ne ei ikään kuin ole aina saatavilla. Tai että siinä on myös se, että jos he auttaa sua, niin sä myös autat heitä, joka voi niin kuin heijastua kaikkiin unimaailmoihin ja semmoisiin, että aamulla on ihan hiton väsynyt tietämättä, niin kuin ehkä välttämättä, että mitä on tehnyt, voi saada jotain hinttejä siitä. Mutta astraalissa työn tekeminen saattaa heijastua fyysiseen väsymykseen myös. Mutta kaikkea muutakin niin kuin ihanaa siitä tähteläisyhteyden niin kuin syventymisestä aina seuraa. Mutta myös paljon semmoista, mihin se kehon täytyy ikään kuin tottua. Ja myös tähteläiset saattaa sit auttaa ja tulla tekemään kehollisia muutoksia, jotta sä kestät niitä energioita paremmin. Anyway. Täältä tuli miekkojen kolmonen, ja sitten kun täällä on tämä kortti, että fyysinen ja emotionaalinen parantuminen, niin jollain tavalla mä koen, että tämä sauvojen kutonen merkkaa sitä, että sä oot ikään kuin nyt tavallaan just pystynyt parantamaan tarpeeksi niitä sun mielenlukkoja, traumoja, pelkoja, tunteita, joita on tästä elämästä tullut, ja tavallaan niin kun sä oot just tullut sen tietyn polun päähän, mistä ne valmistumisen paperit on annettu, ja nyt tää uusi vaihe sit alkaa, joka tarkoittaa sitä, että tää tähteläisyhteys niin kun tuodaan hitaasti, mutta varmasti sulle. Lanttieritari on tosi semmoinen jähmettynyt ja hitaasti eteenpäin menevä energia, mutta kuitenkin uusi alku tämmöiseen fyysisyydessä tapahtuvan yhteistyön kanssa tai kautta. Eli nimenomaan, että sitä lähdetään niinku fyysisyydessä tuomaan sun elämään enemmän. Ja se on joku semmoinen uusi energia, minkä kanssa pääset sitten työskentelemään ja joutuu ehkä sitten tekemään vähän enemmän töitä aluksi, kun rupeaa totuttelemaan siihen uuteen energiaan ja näin. Kuten sanoin, että astraalissa tehdyt asiat saattaa vaikuttaa siihen fyysiseen väsymykseen. Mutta joo, tässä oli tämä The Queenin tulkinta, ja mulla ei tästä sen enempää nouse, mutta ihana tutkimusmatkaa tähteläisenergioihin paremmin. Mä lupaan, että se polku on mielenkiintoinen, tulee antamaan sulle tosi paljon. Ihan varmasti opit uutta ja pääset tekemään jänniä asioita. Ja vielä jos haluaa tehdä semmoisen tietoisen initiaation siihen leijonaportin läpi menemiseen, niin mulla on vuosi sitten tehty alle 5 minuutin semmoinen meditaatio, jonka voit halutessasi tehdä, jos se sulle resonoi. Mutta kaikkea hyvää hei ensi kertaan asti. Peace.